Jukka Toijala, mitä jäi Venäjä-ottelusta päällimmäisen mieleen? Hyökättiin hyvin, puolustettiin surkeasti. Hyökkäyspelaamisessa oli paljon hyviä variaatioita, mutta sitten taas niinku, kamppailupelaaminen ja tämmöinen jäi vähän niinku puolitiehen. Liian pehmeitä. Sitten tietysti voi ymmärtää niin, että ajatukset on ollut vähän jossain jo tulevassa ja sitten niinku siihen kamppailupelaamiseen tarvitaan 100% keskittyminen. Valmistumisjakso tähän EM-kisoihin on nyt pelien osalta paketissa. Miten sä summaisit näitä maaotteluita ennen EM-kisoja? No joo, näillähän ei sinänsä niin kuin ole mitään muuta merkitystä kuin se, että on yritetty hakea erilaisia asioita ja niitä on saatu haettua ja on löydetty jotain, jotka toimii ja sitten on nähty niitä asioita myöskin, jotka ei toimi. Ja tietysti se on niin kuin valmistautumisen tärkeä juttukin, että pitää kokeilla juttuja ja todeta niin kuin, tai löytää hyviä ja huonoja asioita. Mutta että, totta kai jos niin kuin itseluottamuksen kannalta olisi toivonut, että olisi voitu 1 tai 2 peliä kääntää lisää voitoksi, mutta pitää vaan niin kuin sisäisesti pitää yllä se fiilis siitä, että kun me tehdään asioita niin hyvin, niin tulee myöskin voittoja. Muutama päivä vielä tosiaan jäljellä ennen EM-kisoja. Mihin joukkueessa keskitytään nämä viimeiset päivät? No varmasti nyt sitä puolustamista ja siihen niin kuin kamppailupelaamiseen ja siihen sen identiteetin hakemiseen, siihen puolustuspelaamiseen. Et meidän puolustus ei missään nimessä ole ollut tänä kesänä ihan sillä tasolla, missä pitäisi olla oikeastaan Italian peliä lukuun ottamatta. Et välähdyksiä neljänneksiä kyllä joo, mutta et kokonaisuutena niin vielä puuttuu se lopullinen silaus siitä. EM-kotikisat vetää hymyyn aika korviin, varmasti monella suomalaisella korisfanilla. Täällä samalla areenalla ensi viikon torstaina, minkälaisia odotuksia? No ihan mielettömiä odotuksia. Kaikki, ketkä tuossa on ollut pidempään mukana, niin tietää, kuinka hienoja nämä EM- ja MM-kilpailut on ollut, koska meidän kannattajat luovat siihen niin kuin ainutlaatuisen tunnelman ja nyt se saadaan kokea täällä kotona ja saadaan se hulina tänne näin. Niin ihan mielettömän hienot fiilikset kaikilla ja varmasti niin kuin vaikka tänä iltana vähän harmittaa tuo pelin lopputulos, niin tästä niin kuin koko ajan katsoisi sinne torstaihin ja positiivisia fiiliksiä sitä kohti.